heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Suomen Pro Tourin kesän 2020 kolmatta osakilpailua ja finaalikierrosta Tampereen Disco Centerillä. Minä olen Hiltusen Arttu ja mukana kommentaattorina mulla on täällä Rauli Rändi Savela. No ei muuta kuin hyvää päivää vaan kaikille. Täällä ollaan Kuopion miehiä kahtomassa tänään. Niin, kolme kuopiolaista ja yksi jyväskyläläinen on päässyt tähän finaaliin meidän heittueeseen. Niklas Anttila johtaa tuloksella -11, toisena Väinö Mäkelä -7, Jesse Nieminen -6 ja Mikael Räsänen, eikä ei, Mikael Savo -4 tuloksella. Ja siinä on heti sitten heidän takanaan myöskin useampia taka-ajajia ja saa nähdä, miten siellä noustaan jahtikortissa sitten tänne kilpailuta häiritsemään tätä vuodesta. Joo, tää on tuota niin, tää on vähän tämmönen rata, että niin täällä voi tapahtua isompiakin heilahuksia, että niin ei oo ihan saletti tuommonen 5 tai 4 heiton niin ero. Että. No eipä tosiaankaan, ja 18 väylä on kuitenkin vielä pelaamatta, paljon on kaikennäköistä mahdollista tehdä tässä, ja minä luulen kyllä, että me saadaan erittäin mielenkiintoinen kisa tästä seurattavaksi. Kyllä. Ensimmäisenä heittovuorossa kilpailua johtava tuloksella -11 Dismania edustava Niklas Anttila. No niin, siinä sitten Niklas lähtenyt tuolleen eikös polkupyöräilyssä ole sillä tavalla, että kukaan johtaa kilpailua, että johtaa tuuria, niin sillä on aina punainen paita päällä. Että se olisi keltainen paita. Se on keltainen paita, mutta niin, ehkä me otetaan tämmöinen nyt käytäntöön, että se on punainen paita altava, jos johdetaan touria. Että niin. Ja Niklas on sitä johtaa uika tiukan näköisesti lähtee, mutta... Taisi kuitenkin siihen väylän reunaan päätyä, että ei ole ihan niin kuin pahimmassa mahdollisessa paikassa. Ei ollut katastrofi ja tässähän hyvin helppo on saada se katastrofi aikaa ihan tällä ensimmäisen väylän avauksella. Joo, on kuullut, että voi ottaa isojakin lukuja. Kyllä minäkin olen kuullut. että joku on ottanut semmosia. Toisena Mäkelän Väinö ja Väinöllä on midari kaulassa. Joo, se on ihan hyvä valinta tähän väylälle, että siinä ei ole niin paljon, se ei kaara se kiekko niin paljon tuonne vasuuriin, kun siitä loppuu vauhti, niin katsotaanpa. Onpa hyvä. Hirveän hyvältä näyttää. Pieni haiseri oli ja ei sen... Oksa osuma ei haittaa yhtään. Ihan täydellinen. Kyllä. Ei siitä Väinö on tyytyväinen. Kuorossa kolmantena tuloksella -6. Power grippiä, dynamic diskiä, kamerafuuria edustaen Jesse Nieminen. Ja sitten Niemis Jesse. Virittääkö kämmä heittää? Joo. Kyllä se on tuotani. Jos kämmä heitto heittää riittävän pitkän, niin sä pääset tuon oikean puskan taakse tuolla. Joo, ja Jessellä on varmaan yksi Suomen parhaimpia kämmeniä, että ne, ei mikään ihme, että se sitä heittää tässä. No niin, nyt nähdään, että kuinka hyvin sillä tässä päästään. Minusta tuo näyttäisi aika hyvältä, kunhan ei liikaa. Ja on aivan hyvä. Mahtava. On hyvä. Aivan mahtava heitto. Varmasti oli just sitä, mitä oli Jessellä mielessäkin. Sitten Mikael Räsänen. Ja tässä on varmasti, nyt kun on kolme heittoa enemmän tai vähemmän erinomaisesti onnistunut, niin varmaan Mikaelle on vähän paineita, että nyt tässä on huippusuoritus tästä. Joo. Hyi! Oho. Ensimmäinen puu ja suora autti. Ja retee. Retee heti perään. Ehkä varmaan fiksu. Se varmasti oli fiksu. Haluatkaan kisaa uudestaan. Ja tuommoinen... Huhhuhhuh. Siinä oli sen katastrofi. Se oli hyvin lähellä. Joo. Tästä kuitenkin vielä aivan pelastattavissa tilanne. Joo, taitaa olla, mitähän tuosta nyt sanoisi, kutonen varmaan melkein paras, mitä tuosta voi enää saada. Kyllä, ja aika nopea heittotoimintaa oli. Että. Tässä on kuitenkin Niklaksella ihan hyvä paikka, mutta pikkusen liian vakaa kiekko. Vai oliko liian korkea, vaan aika pahan näköinen meistä tuossa. Ei ole tuo kätköjen kätkö, niin sinne on varmasti hyvä piilottaa jotain, mutta ei kiekkoa. Väinön kakkosheitto on kyllä tosi herkullisen näköinen. Se on. Se on pöydiputilla. Kyllä, noin 15 metriä. Aivan mahtava heitto oli tuo noin. Katsotaanpa mitä Jesse keksii. Jatkaa kämmenellä, matala, pieni haiser. Erittäin hieno kämmen tässäkin.
Ja kameramiehen jalkoihin. Kyllä. Ja vielä vähän paremmassa paikassa ehkä kuin väne. Ei, kyllä siinä oltu minusta vähän kauempana. Saattaa olla jo. Siinä kamera ehkä vähän hämäs. Katsotaanpa tätä kätköjen kätköä täältä. Sieltä ei paljon muuta saanut tehtyä. Ja putteri on tuollainen leijotus tuohon kympin rinkiin suunnilleen. Joo. Ja Mikaela lähdössä nyt sitten lähestymisheitto ja vähän liian vakaa kiekko ehkä tuohon heitto tai vähän liikaa hysseä, mutta silti kuitenkin ringissä ja tuosta kyllä pääsee nyt sitten väylän pelaamaan loppuun. Toivottavasti. Tässä on vaan, että finaalikierros, siellä on iso yleisö kahtomassa, niin mielellään haluaa sitä ensimmäisen putin mahdollisimman lähelle. Kyllä. On muuten ihan kiva määrä yleisöä tuolla. Joo. 15 metrin putti, joka jui, alarauta. Hyvä haku kuitenkin. Ei ollut mitenkään niin kuin helppo paikka tuossa. Joutui vähän puita väistelemään ja vähän harta puttaamaan. Mutta se on saletti paari nyt sitten kuitenkin. Niklaksella taitaa olla paari putti tässä. Se ei mennyt. Ja nyt on. Tämä olisi tärkeä putti. Hyvä. Hienosti nollattu tuo katastrofi alkuun. Niin. Siis käytännössä neljällä heitolla tuolta alusta. Joo. Että tiiltä neljällä heitolla siinä tuli vain yksi harjoitusheitto tuohon alkuun otettu. Olisi ehkä pitänyt se yksi ylimääräinen harjoitteluheitto vielä lämmittely ottaa tuossa. Niin. Se on aina paha, että niin mikä on se oikea luku. Niin. Eli Väne ja Jesse paariin Niklaksille poki ja Mikael otti tosiaan sitten tuplan. En ole kamalan yllättynyt, että ei nähty yhtään birdiä tässä. Joo, niitä ei varmaankaan koko viikonlopun aikana ollut edes kovin montaa. Joo. Muutamia varmastikin. En ole katsonut tilastoja, mutta ne tuskin kovin monta. Sitten onkin tämä seuraava väylä on 124. Haiser heitto, hyvin perushomma. Ainoa vaan, että se tee on sijoitettu niin, että tuo kulma on hirveän vaikea saada kohilleen, jotta sitä menee tuonne korille. Usein jää tosi vajaaksi nämä. Siinä oli Vänellä todella korkea heitto ja tää ei korin taakse. Okay. Wow. Olipa upea heitto. Mahtava heitto. Katsotaanpas. Nyt lähtee Jessilläkin tosi lujaa kyllä. Joo, kyllä ne myötä tuuleen pääsee vielä pelaamaan. Se auttaa varmasti tässä kyseisessä heitossa just. Joo, näyttää sitten, että tässä kaikki hakee tuommoista oikein erityisen korkeata Haiser-linjaa, että niin pääsee tarpeeksi tuonne vasemmalle. Ei ole vielä yhtään tullut semmoista. No siinä. Tuossa on jotakuinkin se, mihin suurin osa kiekoista päätyy. Että niin se on juurikin tuohon. Niin kuin, ei pääse tasan tälle asti ihan. Joo. Suurin osa siis sanon, että niin varmaan kaikki muut, paitsi kärkikortin pelaajat, niin aika lailla jää tuohon. Joo, ja siellä myöskin Mikael nyt sitten on. Niklas on tietysti tunnettu siitä, että on erinomainen puttaja ja heti joutuu kyllä tämmöisen jännittävään. Tässä on varmaan 14 metriä ylämäkeä puttaja. No. Joo, tosta vaan. Olipa hieno. Aivan, joo. Tosi hieno putti ja siinä nollattiin saman tien ykkösväylä. Just näin, paineet siirrettiin Väänälle ja Jesseli, jotka avasi erinomaisesti tässä. Katsotaanpas miten. Ai. Ihan aavistuksen sivussa ja se ei nyt tällä kertaa sitten jäänä. Jessellä on puolet helpompi birdie-putti kuin mitä oli Niklaksella ja siitä ei muuta kuin kakkonen korttiin ja kohti seuraavia seikkailuita. Erinomainen alku Jesseltä, että ne ykkösväylällä paarilla voittaa aika monta pelaajaa ja samoin Väinölle, että ne. Kyllä. Ihan voisi sanoa melkein, että unelma alkoi. Että joo. Että jos siitä tosiaan, Väinölle kuitenkin oli vielä birdie puttikin siinä ykkösväylällä. Että kyllä tässä niin kuin on väkevä alku tuossa Väinöllä heti hyökkäys päälle. Joo. Seuraava onkin väylä 3 on varmaan radan, jos joku on niitä tilastoja pitänyt, niin veikkaisin, että yksi helpoimmista väylistä. Ei helpoin, mutta helpoimmista. Että niin tämä on 94 metriä pelaa ehkä vähän lyhyempänä kuin tuo noin, että se on pientä alamäkeä. Pientä alamäkeä ja vähän jonkinlainen kämmen, kun on olemassa, niin sillä sinne pääsee. Tai jos on Väinö, heittää putteri. Kyllä, just näin. Ja Väinöhän sillä sitten näyttää, että tuommoinen tosi kevyen näköinen, vähän kopittelun oloinen putteriheitto. Ja
melkein mukiin. Aivan älyttömän hieno heitto. Joo, tosta no, tolleen kopitelle. Joo. Kopittelet sinne vaan 100 metriin, niin sillähän se. Jesseltä oli odotettavissa aivan ja täydellinen, tolpa. Mahtava heitto. Se ei enää paljon muuta pyytänyt kuin, että vähän korkeampi pomppu, niin se olisi ollut holari. Mutta tosta on kyllä, tosta on helppo jatkaa nyt tuota hyvää alkua sitten. Niklaksella kanssa näyttäisi hyvin feidaavan sinne ja aivan kunnolla paikalla. Se on paha olla tässä nyt häntäsijoilla tällä Mikaelilla, että niin. Siinä tulee aika kovia heittoja aina tuohon eteen, niin sitten pitäisi olla se viimeinen kaveri, joka suorittaa samaisen heiton. Ai, joutui siitä. Vähän vajaaksi. Eli hasardisäännöhän toimii tosiaan niin, että jatketaan siinä mennä kiekko päätö, mutta rangaistuksen kerran. Ja hyvä yritys oli, mutta ihan aavistuksen liian korkea. Joo, se on rankka alku Mikaelille, varsinkin kun tässä muut kaverit pistää porskuttaen birdiä. Aivan niin kuin parasta mahdollista alkua muille ja sitten itselle pieniä epäonnistumisia. Tässä nyt tuli taas 2 heittoa eroa kaikkiin muihin tässä. Mutta joo, tästä tämä Tampereen rata onkin, että niin, ei tuossa nyt Mikaelin heitto, niin ei se nyt erityisen huono ollut. Aivan. Puhuttiin ihan muutamista metreistä, että niin. Niin sinne jäätiin hasardin puolelle ja heti tulee rankku. Täällä pitää olla tarkka. Kyllä vain. Väylälle 4 mennään sellaisessa tilanteessa, että Niklas edelleen kärjessä, Väinö Mäkelä 2, Jesse Nieminen 3. Ei ole, vaikka Väinö ja Jesse on hyökännyt, niin ei ole kyllä Niklas paljon antanut armoa tai antanut mahdollisuuksia kuitenkaan. Sen ekällä väylällä tuli se 1 heitto, mutta muuten on kyllä menty tasa tilanteessa. Joo, on sitä vaikeahan sitä on saada tuosta kiinni, jos sama menoa jatkuu, mutta ne. Katsotaanpa miten se tämä nelosväylä, joka on myöskin erittäin haastava, että vähennyllä älyttömän hyvä heitto ja melkein sinne katsojiin. Tämä nelosväylä erittäin helppo, että ne otetaan tuommoinen tuommoinen perus vähän ylikääntävä heitetään tuonne 3 metrin koloon tuolla saa metrin päässä. Tai sitten näin kämmenellä näköjään. Ui, vähän lyhyeksi jäi. Joo, siitä voi olla haastavaa putata kyllä, mutta kori kuitenkin näkyy. Kyllä, että jos siellä kolo on, niin silloin ollaan varmasti ihan tyytyväisiä tuohon heittoon. Katsotaanpa, miten se Niklas vastaa tähän. Nyt mennään ainakin matalampi linja. Ja sitten tarvitaan pientä hyppyä kiekolta. Ja saadaan kyllä. Sinne ryömii 6 metriin, 7 metriin. Joo. Aivan ollaan hyökkäys paikalla taas. Tämähän on tämmönen tosi helppo väylä, mahdollisesti helpoin väylä näköjään. Ja taas mites Miksu vastaa. Korkeampaa linjaa haetaan selvästi. Mutta hyvän näköinen oli tuokin heitto. Läpi kaikesta. Ei. Aivan siinä. Otui just, kun sanoit, että se on 3 metriä kapea se aukko tuossa metsään mennessä, niin sieltä löytyi kyllä sitten se aukon reunat sitten. Joo. Pitkä on putti. Oi. Olipa kyllä upea. Varmasti 16 metriä, jotakin semmoista tuolla. Joo, ja tuolta jostain puitten välistä vielä ujutti se. Tästähän se nähdään. Joku on tuonut oman mikin tuonne mukaan, tuolla taustalla. Mä huomasin kanssa. Joo. Leikkö mennyt livenä jonnekin sitten? Ei, kun ihan vaan kato puhuu huviksi. Hämää pelaajia sille. Joo. Voi. Siinä oli vaikea paikka. Oli hankala paikka kyllä ja Jessiltä nyt jää tässä sitten birdie ottamatta, mutta Niklas varmasti, luota, että Niklas naulaa tän. Eikä. Ai. Tuo kyllä jää harmittamaan. Varsinkin kun Väne on näin lähellä ja Vänehän ei tästä kyllä epäonnistu. Joo, siinä vaan Väne ottaa sitten yhdellä kiinni Niklasta ja ottaa samalla yhden karkuun Jesseä samalla. Joo, nyt kun mennään tällä finaalikortilla ja finaalikierroksella, niin täällä ei ole kyllä enää varaa tuosta kympistä niin missaille. Tai kympin sisältä. Matti! Hei, me tarvittais sinne häihin bändi. Eikö se sun kummipoika soittanut jotain? Joo, kyllä!
Ja siitä kiitokset sponsorillemme ohjelmatoimisto Itäpuu. Ohjelma, tapahtumaa ja tapahtumatekniikkaa ja tapahtumien suunnitteluapua Jyväskylästä käsin. Joo, itsekin käytän heidän palveluitaan, kun maanantaisin pian aina iltaisin semmoisia karaoke-kursseja naapureille. Väylä 5, par 4. Nyt on paljon heitettävää taas. Joo. Metrejä ainakin riittää. Kyllä, se on ensimmäinen on vähän semmoinen sijoitus, että ei nämä kaverit varmaan ihan kaikkeansa anna tähän avaukseen. Jonkinlaista haiser-loppua halutaan kiekolle, eli kaartamaan tuonne vasemmalle ennen kuin mennään liian pitkälle. Ja siinä mentiin liian pitkälle. Selkeästi tuulee vasemmalta oikealle tuolla ja se estää nyt tuota haiseriasta niin kuin päätymästä sinne vasemmalle, minne tässä pelaajat haluaa. Ja Mikael selkeästi lähti korjaamaan tuosta ja otti enemmän niin kuin vasemmalle tuo heittolinja ja tämä onkin sitten merkittävästi parempi. Joo, siitä on vielä paljon heitettävää, mutta ne Esteetön heitto, kyllä. Katsotaanpas, miten Jesse vastaa tuohon. Jesse lähtee sinne Väinön perään, mutta onko niin vakaa kiekko kyllä. Nyt on kyllä. Melekonen mötkäle, mikä heitettiin. Tuoko se on sitten se katujyrä, mistä ne aina puhuu tuolla? No siltä se näytti ainakin. Ja sitten Niklas laittaa kanssa pitkälle menevää haiseria ja hyvään paikkaan. Joo. Nyt tietysti on mahdollista, että Väinökin on päässyt läpi niistä kuusista. Siihen ei kuitenkaan ole kun, no joo. Joo, ei sieltä ei kyllä ei päässyt pelata. Läpi näköjään. Nyt ei kyllä muuta kuin haaveilla vaan, että päästään jonnekin. Varmaan paaria mielessä. Ja hieman liian reunaa, mutta tuosta ei kuitenkaan niin paljon matkaa korille ole, etteikö siitä pääsisi niinku kuitenkin sitä lähestymisheittoa laittamaan melko joo lähelle koria. Katsotaanpa sieltä ylikääntävää heittoa, mikä mielellään ei palauta ennen kuin ollaan tuossa korin juuressa. Jotakuinkin tuossa kohti. Aika lailla. Joo. Erittäin, erittäin hieno heitto Niklas. Mahtava heitto. Tuossa on vielä kuitenkin matkaa ihan reippaasti, että niin. Jesse hakee. Taas on ilmeisesti maailman vakaan kiekko käytössä sillä, kun tuon antsaa laittoi. Joo, oli tosi jyrkkä antsa, että niin. Ei se kyllä siitä tullutkaan takaisin enää. Joo, sitä ei luultavasti birdiä enää olla saamassa. Jaha, Mikael lähtee vähän tämmöstä, sanotaan nyt safetyn pääpeliä hakemaan, että siitä saa jonkinlaisen pitkän putin. Joo, mutta kauas jäi. Väne on siellä paari haaveillaan vai? Joo, ei kyllä tää oltava paari. Lähestyminen korin juureen ja seuraavalle väylälle. Just näin. Väinö kuitenkin äärimmäisen onnistunut avaus tähän mennessä 4-3 alle ja nyt tässä sitten paari seuraavaksi sitten Jessellä. Oli kyllä haku mielessä tuossa selkeästikin näki, että katse oli kyllä niin tiukasti tuossa korin yläpannassa. Että. Joo. Mites se Mikael, jaksaako edellisen väylä uskomattomalla putilla vielä seuraavan väylä? Ei ihan. No aika pitkiä tuossa, niin nuo putit oli molemmilla. Että. Joo, ei voi kyllä moittia, jos ei sisään jäänyt. Tämä Niklas. Kyllä. No nyt sitten. Äsken pieni epäonnistuminen puttugreenillä, niin otettiin nyt saman tien pois. Ja samalla heitto kaikkia muita eteen sitten. Joo. Ei siinä johtoasema pysyy. Ei sitä kaikkea tarvitse ottaa. No näinhän se on. Miksu, Jesse laittaa paarit ja Väinö nostelee myöskin paari itselleen siitä sitten perään. Katsotaan, että keneltäkään on unohtunut kiekko, mutta se taisi ollakin Väneen oma. Joo. Väylä 6, joka onkin hyvin mielenkiintoinen par 4, että siinä on tuommoinen iso puu tasku, mikä pitää kiertää tästä vasemmalta, eli sijoitus haetaan johonkin tuohon nui. Ja sitten onkin pitkä matka vielä tuonne korille, joka sekin on tuolla hirmuisen ryteikön keskellä. Joo, tässä on jälleen kerran kaksi tarkkaa vaativaa heittoa tarvitaan, että päästään sitä kolmosta kirjoittamaan korttiin. Tähän todennäköisesti, jos heitetään rystyä, niin jonkin sortin midaria heitetään, jolla tuo on kyllä aivan hirvittävää hyvää midaria. Törkeä hyvä. Se meni ihan heti nuolleen tuolta laitaa, että saatiin kaikki ne metrit irti.
Väinö heittää tietysti putteria. Tietysti. Tietysti. Glow peaa kolmannen kourassa ja penehyssä ja antaa kiekon tähän duunit. Nyt on kyllä vähän liian vasemmassa reunassa ja siellä on katsojilla vaara menettää hampaita, jos se tulee liian pitkälle. Olisiko siinä ollut vähän tuulenlukutaidot ei nyt onnistunut, että niin ei flipannut ihan tuo kiekko siitä niin kuin olisi halunnut. Joo, ja tuossa tietysti kun heitetään tuommoisesta pienestä metsän siimeksestä, niin siellähän se tuuli ei samalla tavalla vaikuta kuin tuossa aukealla. Aivan. Et sen takia tietysti helppo lukea, että vaan saa tulta väärin tuossa. No niin, tuleehan sieltä se kämmenheitto, eli pikkusen taittumaan vasemmalle ja hirveästi potkua, niin pitäisi olla täydellinen heitto, mutta aika hyvä tuuri kävi tuossa. Ei taittunut tarpeeksi vasemmalle tuo heitto, mutta siitä huolimatta jäi ihan kohtuullisen loppupaikkaan. Sieltä lähdetään rolleria hakemaan. Onpa kiva. No kuitenkin Suomessa on loppujen aika vähän niin kuin mahdollisuuksia, Suomen radoilla mahdollisuuksia heittää rollereita. No eipä juuri missään. Niin että mukava nähdä näitä. Joo, se nyt oli hieman epäonnistunut rolleri, mutta mukava oli nähdä. Kyllä, kyllä. Siinä on Vainella hirveän vaikea paikka. Hirveän vaikeasta paikasta. Kova heitto, nyt on vaan niin korkea, että tämä kyllä väkisinkin feidaa tuonne vasemmalle. Sillä ei taida auttaa kuitenkin. Ei kuitenkaan tullut autti peliin tässä. Joo, ei se ihan niin lähellä ole, että se oli kuitenkin koria kohti menossa alun perin. Katsotaanpa sitten Jesse. Vähän ehkä yllättää, että Jesse ei hakenut tästä kämmentä. Veikkaan, että siinä oli siis juurikin tuo paikka ja stanssi oli niin vaikea hakea. Että Voi hyvin olla joo. Pikkusen ringin ulkopuolelle, mutta ennen kaikkea tuonne metsän tai nuorten kuusien taakse. Sieltä on hyvin vaikea, jos ei täysin mahdoton, niin pöydiä putata. No, sitten siinä on Niklaksella mahdollisuus ottaa vaikean putin. Jätti itselleen, mutta se on niin, tämä väylä niin se on niin tuurista kiinni, että niin, meneekö se kiekko tuonne vai eikö se mene. Että niin, siellä voisi moottorisahalla töitä olla. Niin. Rum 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 rum, rum rum rum, Jussi, rum rum rum, ei muuta kuin käyntiin vaan. Mitä ne siellä on turhaan tuolla? Jussi on tehnyt tahallaan vaikeasti. Joo, mutta niin. Siinä on mahdollisuus Niklaksella ottaa kuitenkin yksi heitto kaikkiin, että niin ainakin oli niin vaikeanäköisiä paikkoja nuo muilla. Että niin, ellei Jessenä olla tästä puttia sisään. Mistähän kolosta tuolta puttia? No tuosta kolosta. Ui, ui, ui. Korin katon kautta. Tuosta voi päätyä todella kauas myöskin. Mutta saa nähdä, minkälaiseen paikkaan Jesse jäi sitten. Löytyykö sieltä kolo? Vähän joutui puuta kiertämään, niin jäi pikkusen matalaksi. Mutta tämä on tosiaan tämä on hirmu vaikea paikka, että niin saattaa joskus olla, että olet hyvin lähellä koria, mutta sitten kun on niin paljon puuta tiellä, että niin ei vaan saa sitä kättä tungettua koria kohti. Aivan, aivan. Jessellä paluuputti paariin. Kyllä. Näyttää siltä, että taitaa kaikki pelata paarin tästä nyt sitten itselleen. Pienten vaikeuksien kautta kuitenkin paarikorttiin. Sen takia siellä ollaan kärkikortissa. Kyllä, kyllä. Ei tullut kenellekään isompaa vahinkoa tuosta. Ja toisella taas samaan aikaan, niin kukaan ei saanut myöskään etua kyseiseltä väylältä. Väylä 7 siellä pelaa vähän eri tavalla. Joo, tämä on paljon lyhyempi väylä kuin nämä aikaisemmat. Ja paaralukemakin on 3 eikä 4. Kyllä. Ja kori löytyy kummun päältä. Joo, se tekee tästä ihan omanlaisensa, että ne, miten tuota lähdetään hyökkäämään. Että toiset hakee tuolta oikealta isoa kaarta ja toivoo, että se sinne tyssähtää jotenkin pystyyn sinne koriin viereen. Tai sitten mennään suorempaa tämmöistä, olisiko putteria kädessä. Ja silloinhan putterithan ei paljon pompi, kun ne tulee maahan. Joo, erittäin hyvää heitto todella, oli siinä. Todella hyvin. Siihen jäi pikkusen haastava ylämäkiputti vielä jäljelle, mutta tällä korilla tietysti ei muita olekaan kuin haastavia ylämäkiputteja. No niinhän se on. Väinillä valuu vähän liikaa oikealle ja se tulee menemään sinne korin alapuolelle ja olipas synkät rollit, mutta tuon se vähän
melkein tietääkin kyllä, jos se tuossa kulmassa tuohon rinteeseen tulee, että se väkisikin tulee rollaamaan sitä. No niinhän se on. Katsotaanpas mitä Mikael hakee. Putteri näyttäisi olevan silläkin käessä. Eli samaa pelikirjaa. Oho! Nyt vähän tuuli tekee temppuja sinne. Ja... Kyllä, sieltä joku puhalti. Jessellä kämmenheittoa haetaan varmaan tuolta vaan isoa hyssää. Toivotaan, että pärähtää tuohon rinteeseen. Eipä ollut iso hyssä mielessä, vaan lähti tuommoinen hyvin kontrolloitu ja erittäin hyvä heitto. Olipas se hyvä heitto. Ei no, tosiaan, että kyllä kämmenellä niin kuvittelisi, että sitä hakisi vähän kauempaa tuota linjaa. Siitä vähän perspektiiviä siitä, että minkä näköistä on olla Väinö Mäkelä tällä väylällä finaalissa. Oi, oi, oho. Hyvä haku. Hyvä haku ja ihan hyvä lopputulos. Siis siihen ottaa huomioon, että se ei mennyt koriin, niin se, että se jäi tolle korin paremmalle puolelle tuosta. Siinä jos alapantaan puolelle, niin se voi ihan hyvin olla sillä samalla paikalla uudestaan. Kyllä. Ja Väinö kyllä tietää, että pakkohan näitä on, että niin jos kori näkyy, niin on mentävä. Että kyllä. Niin ei siellä kärkeä muuten päästä. Joo, kakkossijasta ei kisata täällä. Tai kakkossijasta ei lähdetty kisaamaan, vaan ykkössijasta. Niklaksella kyllä riittävän lähellä on tuo putte, että sitä ei tarvitse miettiä mitään muuta vaihtoehtoa kuin korin laittamista. Ja Jessellä vielä helpompi. Siinä ehkä vähän tuota normaalia pitempään miettiä. Se on tuo pieni nyppylä, kun siinä pelkkää taivasta näkee, kun kahtoo koria. Niin, pelkkää sinistä ja valkoista. Ja, eli Miksulle ja Venelle paarit tästä. Samalla voisin muistuttaa siitä, että meillähän on olemassa patreon.com/discgolffinland, jossa voi meitä tukea meidän näiden frisbeegolf-videoiden tuottamisen ja tekemisen kanssa. Ja kiitoksia kaikille, jotka siinä listassa äsken näkyivät. Ja myöskin he, jotka ovat valinneet, että heidän nimeään ei listassa näytetä. Jaha, sittenpä mennään taas hyvin tämmöiselle erilaiselle väylälle, mitä useimmilla radoilla nähdään. Että niin, alku on hyvin simppeli varmaan näille kavereille. Heitellään vaan tuonne kenttään. Mutta sitten niin kuin kaikki näki tuolla, että siellä oli lampi, hirveästi tikkuja ja pieni läntti, mihin mahtuu koriin. Ja sinne pitäisi saa. Kyllä. Aluksi sijoitetaan ja tämä olettaisi, että hyvin rutiiniheitto kaikille kavereille. Että jos ei mitään suurempaa mokaa tapahdu, niin tämä kyllä kaikki on tuolla vierekkäin. Just näin. Ja sinne vaan pommihyssä ja palataan pitkäheittoisella kiekolla. Ja hyvältä näyttää. Erinomainen oli Niklaksen avaus ja Jessen avaus. Oho. Ai, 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 ai. Oho! Se otti kantilleen ja lähti rollaamaan sinne outtiin. Sinne sanoisin enemmänkin, että huonoa tuuria. Kyllä, se oli vähän ei ollut niinkään huono heitto, oli vaan huonoa tuuria. Väinö hakee erittäin leveän linja. Ja se tarkoittaa, että ollaan keskellä väylää. Varmaan kuuli, että Jesse oli heittänyt outtiin. Nopeasti korjattiin siitä. Halusin välttää sen. Ja mikä siinä? Miksulla on taas distance driveria kourassa ja pitkälle ollaan menossa tälleen. Tää on kyllä aivan erinomainen heitto. Kyllä. Oho. Seis. Ja siihen. Joo, siinä oli oli samannäköiset rollit tarjolla kuin mitä tuossa Jesselle kävi, mutta ei sentään ihan riittänyt liike-energiaa siihen. Ja nyt on sitten, että tämä on haastava heitto. Ihan sillä, että läntti on niin pieni, mihin pitää kiekko saa. Ja outti on myöskin vasemmalla. Kyllä. Mutta tämä on vähän semmoinen, että sitä melkein kannattaa yrittää, koska se outti on niin lähellä sitä koria. Että jos en ihan väärin muista, että se on kympin ringissä on outtia. Eli jos tuo meni outtiin. Ei mennyt. Ei mennyt. Se on takana pitkä. Siellä takana häitä ja outtia. Oh, joka puolella. Ei heti noin lähellä ollut. Joo. Mutta että sieltä autista kuitenkin pystytään vielä pelaamaan baaria tälle väylälle. Että ja Väinö hakee kanssa hyvä heitto. Erittäin hyvä. Kuitenkin rinkiin pääsi ja
justiin ja justiin pelissäkin. Kyllä. Nyt olisi Väinöllä mahdollisuus ottaa siitä sitten ainakin yksi heitto Niklasta kiinni. Mikael hakee kanssa Haiseria kenttiin ja... Erittäin hyvä. Kyllä. Nyt ollaan... Miksu pääsee puttamaan birdiä? Tässä on Niklaksella nyt siis parputti tulossa. Ja tää nyt on kuitenkin ihan niin kuin tehtävissä olevalla matkalla. Tuossa on. Kympi ringissä näyttäisi olevan justiin ja... Toisen kerran jo ringin sisällä puttimessa Niklakselle. Ei olisi varaa. Ei oo. Vaikka onkin 4 heittoa eroa, niin tässä nyt luultavasti, jos Väinö vaan puttaa sisään, niin tulee ainakin 2 heittoa etua. Väneelle siis. Joo. Siinä ei ollut Jesse kovin tyytyväinen puttiinsa, eikä ihme. Että eikä niin pidä ollakaan. Siellä oli yksi autti rankku jo. Ja painopiste. Siinä otettiin 2 heittoa Niklasta kiinni. Kyllä. Ja sitten, miksi sulla birdie putti? On lähempänä kuin Väinö. Ei pitäisi olla mikään ongelma tämmöisellä huippupelaajalla kuin mitä Mikael on. Joo, sinnepä mahtiin. Sitten vielä Niklas ja Jesse siivoaa bokinsa korttiin. Harmilliset tuotat lukemat tähän näin, mutta ei mitenkään epätavanomaiset. Ei, se on tuota ne. Tässä on kuitenkin, kun laitetaan peliin paljon auttia, niin aina silloin tällöin tapahtuu pieniä rolleja, ties mitä pyörähyksiä, että niin mahdotonhan sitä on täydellisesti kontrolloida tuota kiekkoa. Että. Jaha. Siellä oli Niko Rättyä ja 3 muuta oli näköjään tähän dronen alle saatu kyykistymään. Joo. No niin, 76. Sitten on tilastollisesti radan helpoin väylä. Ja oli kyllä ihan niinku, linja oli holari, mutta voima ei ollut ihan holariin. Joo. Mutta ei varmasti ole missään nimessä tyytymätön tuohon, että korin alle löytyy keikko. Joo, eli 76 metriä ja tuo on aika leveä tämä väylä, että niin. No näille kavereille tämä on melkein semmoinen peruslähestymisheitto. Kyllä. Tämä on ihan hyvin ringissä Mikaelkin, vaikka pikkusen sivuun menikin tuo. Ja sitten Niklas laittaa kanssa pikkusen ylikääntöä, mutta ei käännä tarpeeksi ylite ja hankala paikka voi olla putana tuosta noiden kuivien takaa. Se on tietysti, että niin, vaikka on helppo väylä kyseessä, mutta niin siellä ne on melkoinen yleisömassa tuolla takana. Väinö otti justiin pari heittoa kiinni. Nyt olisi aivan älyttömän hyvä. Kyllä Väinö oli ihan oikeassa, se on siellä. Oli se. Jaha, Niklaksella haraputti ja matka on vähän 20. Nyt on tärkeä putti. Kyllä. Olipa hyvä. Aivan, siis. Vaikeassa paikassa, no niin kuin henkisesti vaikeassa paikassa, on niin kuin painetta tossa ja tietää, että muut on lähellä. Joo. Niin tosta on kyllä tosi tärkeä laittaa sisään. Se oli hyvin tärkeä putti Niklaksella, varsinkin kun piettiin tää johtoasema. Ei ollut varaa antaa tällä väylällä. Niin. Heittoja Väinölle. Tai kellekään muullekaan. Jesse laittaa pöydän sisään ja Väinölle on oikeasti vaan sitten nostettavaa sen. Noin. Korin juuresta donkki sisään. Joo. Hei, 9 väylää pelattu. Tää meni taas ihan supernopeasti. No niinpä meni. Eli kärjessä on Niklas Anttila. -14 tuloksella, Väinö Mäkelä -12, Jesse Nieminen -9 ja Miksu päässyt vähän jäämään jälkeen tässä, kun ei ole tullut vielä tältä etuisiltä miinusta tuohon kokonaistulokseen. Ja aika jännäksi menee, 2 heiton ero kädessä. Mitä luulette, että päästäänkö tasoittamaan? No minä sanoisin, että tässä on vielä niin ihan Jessekin vielä täysin pelissä mukana, että siellä on vaikeita väyliä tulossa vielä. Ja aivan varmasti, niin kyllä tullaan näkemään, että rankkua. Mutta samalla tästä, kun nähdään tämä kokonaistilannetta tuon, kun jäljellä on enää 9 väylää, että siellä ei kuitenkaan sitten jahtikorista ole Daniel eikä Leo, eikä Osku päässyt, ei päässyt hyökkäämään, niin kyllä tässä niinku
näiden heittäjien kesken kyllä ratkaistaan tämä voitto. Aivan varmasti. Kyllä se on 9 väylää jäljellä ja siellä on Niklas Väinö, Jesse. Joku näistä ottaa se, vie potin kotiin. Hyvä. Hei, minä en malta ainakaan odottaa, että me päästään näkemään, että miten tämä kisa päättyy. No niin, seuraavaan videoon. Seuraavaan videoon.